Okei, nyt. Säti OG. OG ramppirus. Okei, säti tää ei ole OG. Tää on niin Nygeni. Tää on ohi veljellä. Säti tää Nygeni lähtee vaihtoon. Tää Nygeni lähtee vaihtoon. Tää Nygeni lähtee kyllä vaihtoon. Kyllä täällä on nollan pingi. Tää on niin Nygeni! Tää on niin Nygeni! Tää on niin Nygen. Joo, tää on niin Nygeni. Joo. Ei tällä oo chanssia mua vastaan. Ei! Siinä oli... Mä en nähnyt, että se edittas ikkunaan jo!